Jalometallit luontaisena lääkkeenä. Robert Scott Bellin näkemykset kuparin, hopean ja kullan parantavasta voimasta. Terveysalan asiantuntija Robert Scott Bell on yhdessä tutkija Mike Adamsin kanssa luonut esiin jalometallien, kuparin, hopean ja kullan potentiaalin luonnollisina ja myrkyttöminä hoitomuotoina syöpään, autoimmuunisairauksiin ja krooniseen tulehdukseen. Bellin mukaan nämä metallit tarjoavat regeneratiivisia ratkaisuja, jotka voivat toimia tehokkaammin ja turvallisemmin kuin perinteiset synteettiset lääkkeet. Hopea, selektiivinen ja myrkytön syöpälääke. Bioaktiivinen hopea kohdistuu tarkasti taudin aiheuttajiin ja syöpäsoluihin, jopa kolmoisnegatiiviseen rintasyöpään, ilman haittaa terveelle kudokselle. Yhdistettynä kasvipohjaisiin yhdisteisiin, kuten rosmariinihappoon, hopea voi tarjota luonnollisen syöpää estävän vaikutuksen. Bell ja Adams korostavat, että hopea ei tuhoa suoliston hyödyllisiä bakteereja eikä edistä resistenssiä, kuten monet antibiootit. Kupari. Välttämätön verisuonten ja hermoston terveydelle. Kupari on keskeinen tekijä kollageenin synteesissä, verisuonten ja hermoston toiminnassa. Bell muistuttaa, että kuparin puute voi johtaa aneurysmiin, hermoston rappeutumiseen ja suonikohjuihin. Homeopaattinen kupari, Cuprum metallicum, tukee verenkiertoa ilman farmaseuttisten lääkkeiden, kuten statiinien ja verenpainelääkkeiden, mahdollisia sivuvaikutuksia. Kulta. Immuunijärjestelmän ja hedelmällisyyden tukija. Kullan nanopartikkelit vähentävät tulehdusta ja tasapainottavat immuunivastetta, mikä voi tukea sekä autoimmuunisairauksien että hedelmällisyysongelmien hoitoa. Bell vertaa kultahoitoja steroidien käyttöön. Toisin kuin immuunijärjestelmää heikentävät lääkkeet, kulta toimii kehon luonnollisten mekanismien tukena. Luonnonlääketieteen tukahduttaminen. Huolimatta kasvavista tutkimustuloksista jalometallit kohtaavat viranomaisten vastustusta. FDA:n ja muiden sääntelyvirastojen suhtautuminen homeopaattisiin ja kolloidisiin metallilääkkeisiin on usein kielteistä, mikä Bellin mukaan johtuu lääketeollisuuden monopoliaseman ylläpitämisestä. Bell ja Adams painottavat, että lääketieteellinen tutkimus ja parantuminen tulevat itsenäisiltä tutkijoilta ja luonnonmukaisista hoidoista, eivät korruptoituneilta instituutioilta. Yhteenveto. Robert Scott Bellin ja Mike Adamsin mukaan jalometallit tarjoavat vastuullisesti käytettynä turvallisia ja tehokkaita hoitomuotoja nykyaikaiselle lääketieteelle. Hopea, kupari ja kulta voivat toimia regeneratiivisesti tasapainottaen immuunijärjestelmää, tukien verisuonia ja ehkäisten kroonista tulehdusta, ilman synteettisten lääkkeiden myrkyllisiä sivuvaikutuksia. Bellin sanoin, metallilääketieteen aikakausi on täällä ja ihmisoikeus luonnolliseen parantumiseen ansaitsee tulla tunnustetuksi. Lähde Natural News.